Ja harjataan vielä Daimia. Ja kohta lähdetään ja näyttää minkälainen naru. Aika pitkä. Juoksutusnaru. Tää on kyllä vasta Otanko mä toisellekin puolelta? 2 metriä. Otatko vaikka vielä? Näkyykö tässä? Jotenkin tosi huonosti. Älkää juokseko! No niin. Joo. Maija! Siis tuo sattui soida! Se on maapa... Joo, siis tosta tallimaideista ei tullut mikään hyvä, koska siellä oli aika